Äly lisääntyy urheilukelloissa ja urheiluälykelloissa. Pauli Reinikaisen kokeilussa ovat uutuudet molemmista leireistä. Tämä polkupyörä kulkee 70 kilometriä tunnissa. Kokeilussa on hämmentävän hauska sähköpyörä Grape G12S. Honda CR-V on ollut markkinoilla jo yli 20 vuotta. Risto Virtanen testaa, miten katumaasturiklassikko selviytyy ajotestistä. Teknavi Vauhtikaksikko viettää offroad-päivää. Markku Aleen testaa ensimmäistä kertaa elämässään kuorma-autotrialia. Tää liukuu sun käsissä ihan kuin ihovoide. Tää on niinku Nivea Sport. Nivea Sport.